valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Ensimmäinen puolikas numerolle 3, 36, 5, 36, 5, första, 500. Ja Suomen hevoselle 54 vauhtia. Ensimmäinen puolikas. Kierros 35, 5, första tusen, 35, 5, myös hevoselle numero 3. Ja Suomen hevoselle kierros 52, 0, 52, 0. Kolmas puolikas 35, 0, 35, 0. Ja Suomen hevoselle 53, 5. Loppu suoraan.